Joo. Iikan kotiistudiota, maanantai-aamupäivää. Sairaslomailu on alkanut polvioperaation jälkeen, joka oli perjantaina. Ihan hyvin meni. Turvotusta ei ole juurikaan. Ihan vähän oli verenvuotoa, mutta ei ole enää. Tikit sitten 2 viikon päästä otan pois. Käyn vireiden suihkussa parin päivän jälkeen ja siihen rataan. Tosiaan kun aikaa on ja päänuppikin toimii melko hyvin, jotakin pitää keksiä, jotakin tekemistä. Sä vähän ennakoin tota sairaslomaa sillä tavalla, että mietin, mitä tekisin sitten. Tässä nyt on useita viikkoja aikaa, niin tilasin netistä tämmöisen digitalisoijan, eli tämmöisen nauhurin, jonne isketään perus C-kasetti sisään. Ja sitten saadaan sitä kautta niin kuin digitaaliseen muotoon se kasetti. Tuota Conrad-nimisestä nettikaupasta ostin. Ihan googlettamalla löysin. Tämä merkki on Logilink UA 0156. Tuossa lukee. Ilmeisesti tätä Motonetistäkin tämmöistä saisi vastaavanlaista. En tiedä, onko hirveästi laatueroa tai muuta. Mutta tosiaan tämä käy Windowsille. MP3 tai saa niinku työntää ulos. Ihan tämmönen niinku tavallinen niinku korvalappustereoitten, mikäs tämä niinku kasettisoitin sen näköinen. Tuolla tota, jos on vähän esittelen, täällä on tota, sivulla on tää aukee tää laatikko täältä näin. Tuonne isketään kasetti sisään. Ootas, pistetään vaikka näin päin tää, mitä tämmöistä demoa. Yhden tein jo tota, tonne YouTubeen, laitan linkin tohon, niin se on tota, meidän Afrikka-ajoilta, tai 1990 Afrikassa oltiin silloin, niin tämmöinen opettaja Ida Isokääntä, käytiin sen kotona Kalajoella, niin ei haastellut suoraan, mutta vanhemmat puhun nauhurille ja hän tallensi, harrasti muutenkin tuommoista nauhoittamista, ilmeisesti aikamoiset varastot. Olisiko sitä annettu jonnekin arkistoonkin, niin tämmöisiä haastatteluja. Sen laitoin, tota, tai digitalisoin tällä ja itse mä laitoin sen YouTubeen sitten MP3-muodosta johonkin toiseen muotoon. Se piti muuttaa, että se YouTube sen hyväksy. Laitoin sen jonkun kuvan, valokuvan, taustakuvan, niin se on siinä niinku katsottavissa. Mutta tota, tämmöinen niinku kasettisoittimen näköinen tulee USB. Täällä on USB-johto, se tulee, tää toinen pää tulee, tää ei ole micro USB, vaan joku toinen. Toinen tulee tota tänne taakse ja tota, sitten tuossa vaan tietokoneeseen kiinni. Ja toinen, mitä mä tässä vähän selvittelin, niin mä luulen, että no nyt se tunnisti suoraan, katos, kuului äänikin, niin tunnisti, että on tämmönen ulkoinen joku systeemi liitetty koneeseen. Mä tota, latasin tämmöisen Audacity ohjelman netistä. Tässä ohjeessa oli itse asiassa se nettisivuosoite jossakin kohti, niin tota, osasin sen takia sen sieltä jo audacityteam.org, niin sieltä tuli tämmöinen ohjelma. En näkyykö tuossa näitä ohjeita, mutta tota, tuossa tässä sivustolla näkyy niin tämmöinen ohjelma ja käytössä. Mä vaan tästä painoin playtä ja tuosta rekkiä ja sitten se rupesi tota siirtää niin kasetilta sitten tuonne digimuotoon. Mulla oli sitten tota kuulokkeet vielä tuossa tota, oli niin vähän kuunteli, että miltä se kuulostaa, niin kyllä sieltä tosiaan ihan tuli se haastattelu tai tämmöinen vanhempien puhe, myös mua ja siskoita ja sisaruksia haastateltiin, niin kuuntelin sitä ja sitä kautta se sitten siirtyi sinne tota digitaaliseen muotoon. Tuossa nyt painan vaikka playtä. Testaan itse. Kyllä täältä tota kuuluu. Tai rupeaa kohta kuulumaan. Se voi suuntaa vaihtaa. Juu, sieltä rupesi kuulumaan. Tää on tätä Leevi Lauron sen puhe jossakin. Olisiko helluntaiseurakunnassa 21.11.2004, niin en tiedä, jostakin tää löytyi omista laatikoista, niin mä ajattelin, että mä täällä vaikka siirrän tätä
digimuotoon. En tässä sitten enempää sormella laitoin sen ihan alkuun, niin periaatteessa sitten vaan tästä projektityöstä. Meidän iskällä on monta laatikollista kasetteja, on omia Afrikan aikaisia puheita, ehkä jotakin laulua ja tämmöistä, niin laitan pari valokuvaa näistä, niin niitä sitten jossakin vaiheessa, kun saan C-kasetit itselleni, niin rupean niitäkin sitten digitalisoimaan. En tiedä, laitanko julkiseksi montaakaan muuta, mutta tämä yksi Afrikka-aiheinen haastattelu löytyy tuosta YouTubesta tosiaan. Niin nyt on sairauslomalle sitten tämmöistä tekemistä ja tämmöistä vähän arkistointihommaa. Tykkään muutenkin tehdä tämän tyyppistä niin harrasten mielessä. Mutta tämmöinen vinkki niille, jotka miettii, jos on C-kasetteja. Samahan on VHS-kaseteille on myös tehnyt ja YouTubessa, ketkä olette käyneet, niin siellä on SM-maasto ja Kalevan kisoja TV-stä nauhoitettu ja ihan videokuvauksia ja tämmöisiä, niin on laittanut, mutta se on niin kuin eri nauhurilla ja vähän eri projekti ollut, mutta nyt on sitten tämä C-kasetin digitalisoiminen tämän videon aiheena. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukkua ja kommenttejakin voit laittaa muuten, niin hyvät maanantaipäivän alut. Vähän lunta tulee tällä hetkellä Jyväskylässä. Tänään on 25.3.2024. Morjesta päivää vaan!